IT:stä on tullut kriittinen osa liiketoimintaa. Siksi tietohallintojohtajat ovat tärkeässä roolissa liiketoiminnan menestymisen kannalta. Tässä on Joe. Tietohallintomallin ansiosta hän onnistuu johtamaan tietohallintoa liiketoimintalähtöisesti. Annetaan Joe näyttää, miten homma käytännössä toimii. Katsotaan ensimmäiseksi, miten tietohallinto tukee liiketoiminnan strategiaa. Viestimällä selkeillä ja yksinkertaisilla mittareilla saamme kerrottua, miten strategiset projektit etenevät, miten kustannuksia hallitaan ja kuinka jatkuvat palvelut tukevat liiketoimintaa. Jatketaan matkaa ja katsotaan, miten toimittajayhteistyöllä ja ekosysteemien hallinnalla tuetaan liiketoimintaa ja tuotetaan uusia innovaatioita ja konsepteja kilpailukyvyn parantamiseksi. Tietohallintomallin mukaisen toimittajayhteistyön avulla teemme toimittajavalintoja ekosysteemiajattelun pohjalta. Näin saamme parempia ja innovatiivisempia palveluita. Katsotaan seuraavaksi, miten tietohallinto pystyy parantamaan liiketoiminnan prosesseja projektien johtamisen kautta. Noudattamalla tietohallintomallin käytäntöjä varmistamme, että panostamme liiketoiminnan kannalta tärkeimpiin projekteihin. Jatketaan matkaa ja katsotaan, miten palveluiden johtamisella saadaan käytössä olevat ICT-palvelut mukautumaan muuttuvaan toimintaympäristöön. Tietohallintomalli tarjoaa parhaat käytännöt palveluiden jatkuvaan kehittämiseen. Käytännössä tietohallinnon eri osa-alueet ovat vuorovaikutuksessa myös keskenään. Tietohallintomallin ansiosta tietohallinto on johdettavissa kokonaisuutena, joka linkittyy saumattomasti liiketoimintaan.